jossa on purjeja. Huomenna kruunahammas laittu. Kaveri ja kotiin nukkumaan, kun jaksan lähteä. Porissa käymään. Siitä se on väsymys purjeja alusta. Tsemppiä rakkaat ystävät arkeen. Suostaa VR lämpöistä kalusta. Säveä rakkauden. Nähdään ja kuullaan. Jumala kulkee. Elämä jatkuu. Rakkaat ystävät. Tsemppiä arkeen. Kuulla kateellista. On ystävä lämmin tuo rakkauden puutara. Myrskyn jälkeen on jo puutasää. On rakkauden kevätsää. Ystävä tunnetaan aina rakkauden hellyyden alla. Hyvä rakkauden kevättä, ystävät kollegat. Määrää, juna kulkee. Tsemppiä kaikille tämä arki. Kiirettä piti tulla ratikalla. Juna on sammalta kerkesi.